ihminen kaipaa sitä, että saisi kokonaan kuulua johonkin joukkoon ja tulla täysin hyväksytyksi juuri sellaisen. Ja sitten kun meillä on vähemmistö, niin sitä paikkaa on välillä ihan hirmu vaikea löytää, että missä ikään kuin kaikki ne puolineen saisi tulla nähdyksi, kuulluksi ja hyväksytyksi. Parhaimmillaanhan seurakunta on juuri sellainen paikka, jossa kaikki ne näin ne puolineen voi tulla kuulluksi, kohdatuksi, rakastetuksi. Mutta valitettavan usein tämä meidän ihmisyys tulee siihen vähän väliin ja tuo mukanaan sellaista jonkunlaista pientä kitkaa ehkä ja väärinymmärryksen mahdollisuutta.